home, koti, lunch, lounas, meal, ateria, meat, liha, nuts, pähkinät, people, ihmiset, poultry, siipikarja, restaurant, ravintola, savory, suolaista, serve, palvella, shock, shokki, special, erityistä, spicy, mausteinen, study, opiskella, sweet, makea, table, pöytä, traveling, matkustaminen, vegetarian, kasvissyöjä, waiter, tarjoilija, work, tehdä työtä, bowl, kulho, canteen, ruokala, chicken, kana, cooking, ruoanlaitto, cuisine, keittiö, customer, asiakas, dessert, jälkiruoka, diet, ruokavalio, dinner, päivällinen, dish, ruokalaji, dishes, astiat, dried, kuivattu, drinks, juomia, eat, syödä, eating, syöminen, expensive, kallis, family, perhe, food, ruokaa, friends, ystävät, health, terveys. Hei hei kiitos.